He uhkaavat Venäjällä. He pelottelevat Ukrainalla. He suostuttelevat meitä yötä päivää NATOon. He horjuttavat hallituksia. He järjestävät mellakoita. He edistävät vapautta ja demokratiaa. He kuristavat, näivettävät ja lopettavat hyvinvointivaltioita. He maksattavat onnensa veronmaksajilla. He eivät välitä pienituloisten ja vähäosaisten ihmisiä perusoikeuksista. Nehän eivät kuulu demokratiaan. He pelkäävät omien etujensa menettämistä. He eivät ole huolestuneita meidän hyvinvoinnistamme. Heidän saartonsa ja sotansa ovat aina oikeutettuja. Heille on ihan sama, ovatko he oikeassa tai väärässä. Miksi me uskomme heitä? Kysymys on meistä.